Keskiviikkoaamun ottelu ennakossa. Joensuun pelijohtaja Markus Virtsenius. Tänään Manse PP Ilosarjok stadionille. Edellinen peli sunnuntaina Pattua vastaan. Siitä 0-2 tappio. Ajatuksia tuosta Pattupelistä? No kyllähän meillä on jäänyt niinku tunteen tasolla vajaaksi jo vähän pidemmänkin aikaa ja nyt ollaan siitä paljon juteltu joukkueen kesken ja tänään halutaan näyttää erilainen Joensuun mailla. Niin, tänään kovalyöntinen Manse vastassa. 2 peliä heitä vastaan on pelattu. 1 voitto täällä kotona, sitten tappio Kaupissa. Minkälaista peliä tänään odotettavissa? No niin kuin sanoin äsken, jos me saadaan se oma semmoinen fiilis ja henki ylös, niin sitten nähdään tänään kova kärkikamppailu ja tasaisia on ollut pelit ja mikä Mansessa on ollut se vahvuus, niin ovat hyvin ahtaista paikoista pystyneet rakentamaan kovalla lyöjokeri-kaksikolla vielä yksittäisiä juoksuja. Siihen meidän pitää pystyä vastaamaan myöskin, että se sisäpeli ei tule olemaan tänään helppoa ja niin kuin sanoin, se tunne pitää pysyä ylhäällä ja 2 pallolla vaan niin kuin raastaa ja riistää yksittäisiä juoksuja ja sitä kautta pelata voitosta. Ja kotiyleisölle, puhuit tuosta tunteesta ja muusta, niin minkä näköinen Joensuun mailla nähdään tänään Ilosarjok stadionilla? No kyllä ehdottomasti halutaan, että yleisö on meidän mukana tänään ja ollaan pelaajien kanssa puhuttu paljon siitä, että halutaan antaa enemmän itsestämme tonne kentälle ja yleisölle ja toisillemme ennen kaikkea, että toivottavasti nähdään tänään pirtein joma. Hyvä, kiitos paljon Virtsi ja tsemppiä ilta. Kiitos paljon.